No niin, moikka. Mä oon kuntoutuspäällikkö Heini Liimatainen ja työskentelen täällä Kuntoutus-Iiriksessä. Sinut on kutsuttu meille työhaastatteluun ja ajattelin lähettää tällaisen pienen infopläjäyksen sulle ennen haastattelua, niin menee sitten haastattelu sujuvasti ja sulla on vähän esitietoa meidän organisaatiosta ja siitä, minkälaisessa ympäristössä ja kenen kanssa meillä töitä tehdään. Näkövammaisten liitto on 90-vuotias vammaisjärjestö. Me toimitaan valtakunnallisesti ja meillä on noin 125 työntekijää, joista suurin osa työskentelee ympäri Suomea. Meillä on organisaatio jaettu kahteen toimintoon, on vaikuttaminen ja tiedonsaantilinja, mikä on pääasiallisesti tämmöistä STEA-rahoitteisia oikeuksien valvonnan työelämäpalveluiden järjestötoiminnan toimintoja. Ja sitten on palvelulinja, johon kuuluu kuntoutus Iiriksen lisäksi opaskoirakoulu, apuvälinemyymälä Aviris, kirjapaino ja äänittämö. Ja tosiaan nämä oikeudenvalvonnan ja tiedonsaannin yksiköt tai työntekijät työskentelee alueellisesti ja ovat tosiaan ympäri Suomea, osa Iiriskeskuksessa ja osa sitten ympäriinsä. Ja sitten me kuntoutuksessa niin me työskennellään vahvasti tuolla Iiriskeskuksessa. Meitä on yhteensä noin 25 työntekijää. Meillä on lähihoitajia ja siviilipalvelusmiehiä, jotka huolehtii kuntoutujien majoituksesta, opastamisesta, avustamisesta kuntoutusjakson aikana. Ja sitten meillä on moniammatillinen tiimi, joka tuottaa sitten sitä kuntoutuksen sisältöä. Meillä on 2 lääkäriä, jotka tekee meille tuntityötä. Sitten on terveydenhoitaja, sosionomi, kuntoutuksen ohjaaja, fysio- ja toimintaterapeutteja, ammatillisen kuntoutuksen ohjaaja, IT-ohjaaja ja sitten meillä on 2 sihteeriä. Osalla meidän työntekijöistä on näkövammaistaitojen erityisammattitutkinto, mikä on tämmöinen joko pelkästään suoritettava tutkinto tai sitten jonkun toisen tutkinnon lisäksi suoritettava täydentävä tutkinto. Ja silloin he voi toimia esimerkiksi asiakkaan näönkäytön ohjaajana, päivittäistoimintojen ohjaajana tai sitten liikkumistaidon ohjaajana. Meidän kuntoutujat tulee ympäri Suomea. Nuorimmat on vauvoja ja vanhimmat on sitten ihan yli 90-vuotiaita ikäihmisiä, että ihan vauvasta vaariin. Ja meillä on jaettu sillä, että meillä on 3 tämmöistä pääpalvelua. Eli on lasten yksilölliset palvelut, sitten on aikuisten yksilölliset palvelut ja ammatillinen kuntoutusselvitys. Me ollaan sillä organisoitu meidän toimintaa, että meillä on tämmöinen palvelutiimi ja tiimiin kuuluu näiden 3 pääpalvelun palvelukoordinaattorit, minä kuntoutuspäällikkönä, sitten meidän kuntoutussuunnittelija, joka vastaa näiden ohjelmien suunnittelusta. Ja sitten vastaava ohjaaja, joka huolehtii tästä majoituksen porukasta. Ja käytännössä meillä kaikki työntekijät työskentelee aikuisten parissa, mutta sitten osa työskentelee lisäksi lasten kanssa ja osa työskentelee ammatillisen kuntoutusselvityksen tiimissä lisäksi. Ja yleensä kuntoutujat tulee meille 3 viikon mittaiselle jaksolle siten, että he tulee maanantaina ja lähtee perjantaina kotiin ja sitten voi olla joidenkin viikkojen tai kuukausien mittainen tauko ja sitten he tulee toiselle jaksolle. Ammatillinen kuntoutusselvitys toteutuu yleensä 2 noin viikon mittaisena jaksona. Ja sitten ammatillisessa kuntoutusselvityksessä pyydetään myös erikseen tämmöinen IT-kartoitus tietokoneen käytön ja puhelimen käytön apuvälineisiin ja laitteisiin ja siihen liittyvä käytönohjaus. Se toteutuu sitten kuntoutusselvityksen rinnalla. Muilla kuntoutujilla tarpeen mukaan sitten toteutetaan sitä IT-kartoitusta osana kuntoutuksen sisältöä. Meidän toimintaa rajaa tai ohjaa hyvin vahvasti Kelan palvelukuvaus. Ne palvelukuvaukset löytyy Kelan nettisivuilta. Siinä määritellään, että ketkä työntekijät voivat työskennellä kenenkin kuntoutujan kanssa, riippuen siitä, että millä päätöksellä se kuntoutus toteutetaan. Ja siellä on hyvin tarkat reunaehdot sille, että kuinka pitkät kuntoutuspäivät on ja minkälaisissa tiloissa sitä toteutetaan ja minkälaisia toimintamuotoja tai tavoitteita sille kuntoutukselle voidaan asettaa.
Meidän työviikko on ihan normaalisti maanantaista perjantaihin, joskus harvoin saattaa joku arkipyhä olla. Ja kuntoutusohjelma suunnitellaan pääasiallisesti 8:30 ja 3:30 välille, vähän vaihtelua on. Ja sitten muuten työntekijät tekee ihan normaalia työaikaa ja meillä on liukuva työaika käytössä, eli aamu 6 ja ilta 6 välillä sitten ne omat työtehtävät niin voi sinne suunnitella. Ja ehkä semmoisesta liiton muusta henkilöstötoiminnasta meillä on tämmöinen tyhytoiminta, että järjestetään pikkujouluja ja kevätretkiä ja sitten meillä on tämmöisiä niin kuin liikuntamahdollisuuksia Iiriskeskuksessa. Siellä on aika ajoin on allasryhmiä tai uima-altaan käyttömahdollisuus henkilökunnalle. Kuntosalille pääsee joka aamu ja ilta niin kuin työpäivää ennen ja sen jälkeen. Sitten meillä on tämmöinen juoksuporukka, jotka käy juoksulenkillä säännöllisesti ja sitten taitaa olla vielä sählytiimikin, että jos semmoiset niin kuin liikuntaharrastukset kiinnostaa, niin meiltä löytyy siihen kyllä sitten kavereita ja porukkaa. Ja lisäksi sitten on tämmöisiä virikeseteleitä, mitä henkilöstölle annetaan. Meillä on ruokalassa tai lounasravintola Antel. Antel toteuttaa sekä kuntoutujien kuntoutusjakson aikaiset ruuat ihan aamupalasta iltapalaan ja sitten henkilökunta saa sitten pienellä työnantajan antamalla pienellä tuella niin ostaa vähän edullisemmat sitten lounaat, jos haluaa. Tai sitten voi omilla eväillä olla sitten tuolla meidän paussitaukohuoneessa. Meillä on sairaanhoitotasoinen työterveyshuolto, eli tuossa terveystalo on ihan kivenheiton päässä Iiriskeskuksesta, niin siellä voi käydä vastaanotolla työterveyshoitaja, työterveyslääkäri, työpsykologi on meidän tiimissä ja sitten erikseen lähetteellä voi saada sitten lähetteen tuonne erikoissairaanhoidon konsultaationkin, että sillai se on ihan hyvä tasoinen palvelu meillä. Ja työnohjausta järjestetään sitten osana kuntoutuksen toimintaa ihan säännöllisesti. Mitäpä muuta? Tässä varmaan tämmöiset tärkeimmät. Nähdään pian työhaastattelussa. Jos sulle tuli jotain näistä kysyttävää, niin ota sitten heti puheeksi siinä haastattelun aluksi ja sitten mennään sinuun ja sun osaamiseen ja kuullaan ja keskustellaan, että olisitko sä meille sopiva uusi työntekijä. Mutta kiva, että ehdit katsoa tämän videon ja lisätietoja löytyy toki nettisivuilta ja pieniä vinkkejä meidän toiminnasta löytyy myös YouTubesta, että sieltäkin voi käydä katsomassa, mutta toivottavasti joihinkin kysymyksiin osasin esittää tässä vastauksen ja jatketaan keskustelua sitten haastattelussa. Kiitti sulle, moikka!